tänään tehdään lukiolaisten kanssa kestovoima kuntopiirityyppinen niin kiertoharjoittelu harjoitus, jossa keskivartalohallinta on isossa roolissa. Täällä on niinku kaverit, niin sit tulee vähän sellaista kilpailuhenkeä sen mukaan, että niinku jaksaa puristaa loppuun asti. Siihen juoksuun ja siihen niin kuin juoksuvauhtiinkin niin saa semmoista terävyyttä ja just vähän hios sitä tekniikkaa. Mäkin olen tehdä noita koordeja porukassa, kun yksin ne ei saa ehkä sitä palautetta, miltä se näyttää ja tekeekö ne oikein, niin sit se on kiva valmentajan silmiä olla.